Missä mä oon? Mitä jos kertoisit ihan omin sanoin, mitä tässä tapahtuu? No siis, mä aloin pitää videoblogia. Siis nyt meni kyllä viimeistään meikäläiseltä hermo. Mä kirjoitin kansanedustajalle kirjeen, jossa mä kerron näistä yhteiskunnan ongelmista, pienistä jutuista, jota mä kohtaan mun elämässä joka päivä. Miksi aina jonotetaan joka paikkaan? Mä menin junalla tänään 2 pysäkkiä, lähijunalla 2 pysäkkiä ja siinä ajassa tuli tarkasta. Mä ostin älypuhelimen kuukausi sitten. Mitenkä tällainen tavallinen kadun tallaaja voi maksaa 80? Tätä puhelinta saa olla sitten lataamassa koko ajan. Miksi joku ei voi tulla vaikka aikaisemmin tai myöhemmin? Miksi ei enää tehdä puhelimia, joista nukkuva normaali ihminen tajuaa jotain? Nukkukaa ihmiset, herätkää ihmiset. Ei teidän tarvi sietää tollaista käytöstä keltään. Hei, kannattaa oikeasti harkita muuttamista Höyhensaarille, Kanariansaarille tai jotakin. En tiedä. Mitä te haitte tällä? Halusin takoa ihmisten päähän järkeä. Te olette todellakin siinä. Olen teidän suuri ihailijanne. Teistä tulee vielä suuri mies. Ai jaa. Tietenkin minun avullani. Ei kiitos. Älkää olko ylimielinen. Löydys on tie suuruuteen. Just. Odottakaa. Tein tämän. Voin jakaa sitä kansalle. Ihmisten täytyy tuntea teidät. Joo, tosi kiva. No, sehän ei tietenkään jäänyt siihen. Kato, se Petteri. Hieno mies. Arvostan, tosi hieno mies. Viime päivinä nettihitiksi noussut Petteri kerää yhä lisää kannattajia. Joo, kyllä se vaikuttaa aika asiaäijältä, että se osaa asiansa. Petteri nauttii kansan suosiota niin somessa. Ihan alkuun se tuntui niinku ihan hyvältä. Hei, Petteri! Hei, Petteri, Petteri, ei, Petteri, hei! Hei, yksi, vitsaa tää nimmari. En mä Eiköhän yksi nimmari, laita nyt tohon noin. Ihan vaan. Ai joo. Hei, vaimolla. Joo. Ei oo hyvä. Yes, hei. Ei se oikein hyvä jatko, Petteri. Uutisista hyvää iltaa. Adressi, jossa vaaditaan videoblokkari Petteri presidentiksi, on saanut häkellyttävät 500 000 nimeä taakseen. Petteri! Hei, vedä! Petteri! Petteri! No mä tein sen, mitä jokainen mies olisi siinä tilanteessa tehnyt. Seuraavaksi uutiskanavan vallanneiden Petteriittien ylimääräinen uutislähetys. Hyvää iltaa. Me kansalaiset seisomme tanakasti Petterin viime viikkoisen julkilausuman takana. Petteri, sano jotain. Kerro jotain. Okei, hei.
kyllästynyt tähän kaikkeen voi. Sileeks kaikki. Kai te ymmärrätte, että en mä tätä halunnut. Oletteko te pahoillanne? Joo. Nyt ymmärrätte, mitä nöyryys on. Häh? Sanoinhan, että teistä tulee suurmies. Teidän blogienne takia maahan on järjestetty uudet vaalit. Oletteko tyytyväinen tähän päätökseen? Niin, joo. Mikäli teidät valitaan, pidättekö lupauksenne ja laskette junalippujen hintaa? Mitkä ovat teidän suunnitelmanne valtiontalouden parantamiseksi? En tiedä.